Maailma toisessa ulottuvuudessa. Oikein hyvää ruokaa. Kiitos paljon. Näyttää muuten hyvältä. Hyi saakeli! Hei! Miten mä voin auttaa? Mikä sua on vaivaa? Mä en tukeudu, mä olisin voinut kuolla! Anteeksi, nyt mä en oikein ymmärrä. Siis... mun hiuksissa on ruokaa! Ihan sama. En tuo enää koskaan tänne takaisin! Nolla tähteen! Maailma toisessa ulottuvuudessa. Hei! Kato! Pitkästä aikaa! Mitä hurtta? No mitäs tässä edelleen sinkkuelämää? Mitäs emäntä? No kyllä sä tiedät. Juoksut päällä. Voisi jopa melkein sanoa, että hän on melekonen narttu. Hei! Tää saattaa kuulostaa vähän oudolta, kun ei ole kuitenkaan pitkään aikaan nähty, mutta olisiko mitenkään mahdollista, jos mä voisin vähän Niin? Sano vaan. No siis, mä en halua kuulostaa mitenkään tungettelevaa, mutta voisiko mitenkään vähän nuuhkasta? En mä tiedä, tää oli outo idea. No älä nyt, ihan rohkeasti vaan kyllä, nyt kun vanhalle kaverille peräportti on aina auki. Siis oikeesti? Kun mä en halua pakottaa tai mitään. No juu, rohkeasti vaan. No, jos mä vähän nuuhkasen. No rohkeasti vaan. No niin. No mut kiitti, oli kiva nähdä. Moro. Okei, enää vähän. Ponnista kolmosella. 1, 2, 3. Nyt! Vielä vähän. Hyvä. Okei, se tulee sieltä. 1, 2, 3. Nyt! Se tulee. Se tuli läpi. Ihan kunnolla tuli kyllä läpi sieltä. Lääkäri, kai se pieni on kunnossa. Oh, siis pakko sanoa, että toi on todella kaukana kunnossa olemisesta. On kyllä, nahkahissi on vikasta kerroksesta tippunut alas asti ja mennyt aivan 1000 päreiksi. Et vähän kuin olisi prinssinakin heittänyt blenderiin, syttänyt blenderin tuleen, sen jälkeen syönyt se, mikä siinä oli jäljellä, ulostanut ja syönyt uudestaan ja sitten tunkenut vauvan siitä läpi. Et todella kaukana kunnossa olemisesta on nyt kyllä tuo. Siis mä puhuin sit vauvasta. Siis joo, siis vauva voi kyllä todella hyvin, mutta tosta muusta en kyllä. Pikku hetki. Okei. Siis aivan murskana. Ei oo kyllä noin paljon nakkiin kirjoitettu edes vappuaterialle. Ei se niin paha voi olla. Kuule kulta! No mitä? Mä oon ottanut tätä hetkeä niin kauan, että nyt mun on pakko sanoa sulle tää! No, antaa kuuluu! Tulisit sä kuule mun vaimoksi! Voi j***a! Totta kai mä tuun senkin r***a! Tuutko? Tuun! Sä oot niin ihana, mä rakastan sua! Mä en oo ikinä ollut näin onnellinen, mäkin rakastan sua! Mun sydän pakahtuu onnesta, kun sä oot niin ihana! Niin munkin! Tuu tänne! Ja tuu sinne! Maailma toisessa ulottuvuudessa.